Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä pelaan taas yhtä teistä tilaajaa vastaan. Ja jos kaikki mennään sutimeen mukaan, me onko sitten aikaisemmin video, missä mä ostin messin. Ja pistän sen tänään heti uudestaan vielä tosi toimii mun yhtä tilaajaa vastaan sillä tavalla, että mä kokoan mulle niinku valioliigatiimin ja pistän penkille Messin ja Ronaldon ja otan ne heti alussa kentälle. Ja katsotaan, miten niinku Messi ja Ronaldo toimis valioliigatiimissä. Eli joo, saa nähdä. Eli tossa, jos haluat niinku päästä pelaamaan mua vastaan myöskin tässä sarjassa joskus, niin ensinnäkin sua pitää olla PlayStation 4, että niin voidaan sitten pelata vastakkain. Ja totta kai sun pitää olla myöskin tilaaja, eli tilaamaan se kanava vaan tosta alta, jos yhtään kiinnostaa pelata mua vastaan, tai tää sisältö ylipäätänsä. Ja mä sitten niinku aina Twitterissä pyydän niinku porukkaa invaamassa, kun mä kuvaan näitä jaksoja, joten Twitter kannattaa ottaa myöskin seurantaan. Eli se on @snipuxhd, ja linkki löytyy myöskin tuota videon kuvauksesta tuolta alhaalta. Ja hittaa tähän videoon esimerkiksi tykkäys, jos sä uskot, että Messi ja Rolle dominois myöskin valioliigassa. Jos ne ei dominois sun mielestä, niin kerro tuolla kommenteissa, että minkä takia ei. Otetaan pientä keskustelua tähän aiheeseen liittyen. Nyt kuitenkin mä rakennan tästä tämän tiimin valmiiksi, eli se nyt on tällä niinku tyhjänä pohjana. Mä varmaan luon tän 4-1-2-2, mä kelasin, että mä voisin laittaa ton Messin vaihdosta kämiksi ja sitten Rollen kärkeen, koska ne on nyt ehkä tavallaan ideaalit pelipaikat. Saattaa olla ainakin. Mä en Messistä ole täysin varma, koska mä en sen oikein pelannut niin paljon, että mä niinku tietäisin tarpeeksi, että missä mä olen niinku peluttaa tänä vuonna. Mutta Messi ja Rolle kuitenkin penkille. Ja toi on toi R994-versio, vaan Cristiano Ronaldo piti laittaa, eli se on tossa noin. Ei lainaa, vaan ihan pysyvä. Nää kaksi äijää penkillä, ei kyllä mitenkään hassumpaa tälle niinku marraskuussa. Ja otetaan toi Schmeichel myöskin maaliin, koska hei, sellainen ikoniveska kerran täältä löytyy, niin minkä takia mä en sitä käyttäisi. Ja sitten valioliiga LB, onko mulla niitä? Ai niin, mulla on täällä tosi, mun pitää kyllä ostaa joku Danny Rose -tyyliin nyt, koska mä tarvin valioliiga LBtä kuitenkin jatkuvasti. Eli mä laitan ekana kaikki topparit sun muut kondikseen. Pistetään Cold, niin löytyy vähän nopeampaa. Pistetään oikeastaan niinku low to high. Meillä on Andrei Diabupella aika paljon, eli tästä Bayi ja Rüdiger saa olla tänään meidän OP-kaksikko. Nimittäin mä en ole mikään Alderweireld-fani, niin kuin mun säännöstä katsojat tietää, että mun mielestä se ei tänä vuonnakaan oikein toimi kovinkaan hyvin. RPX Valencia, oikeeseen Paul Pogba ja vasenseen vaikka Renato Sanchez, kokeillaan sitä tällä kertaa. Mä olisin kuitenkin mitenkään älyttömästi pelannut, niin vähän taas pelitestiä silläkin. Onko meillä pohjalle jotain? Onhan meillä täällä bakajoukko. Minkä takia ei? Sit Kamiks joku ihan roskapelaaja. Onko jotain pronssia? Joo, eli tällainen kaveri. Koska mä subaan heti sen kuitenkin pois Messin tieltä. Ja toinen striker myöskin pronssina. Vaikka Sterling. Meillä on täällä Sterling, Spursin Sterling. Kachaia. Okei, en olisi sekaan arvannut niinku etunime Kachaia. No, okei. Sterling kuitenkin kärkeen. Ja sitten kuka muu on niinku Rollen partneri täällä? Ei oikein kukaan näistä kyllä. Wow. Otetaanko Roberto Firmino? Otetaanko Firmino? Mulla on se kuitenkin täällä ja mä tykkään edelleen Firminosta. 5 peliä, 5 maalia, 8 syöttöä. Et se mun hyökkäys olisi niinku Ronaldo, Messi ja Firmino. Okei, Firmino on ehkä ihan samanlaista tasoa kuin nämä kaksi edellä mainittua, mutta kuitenkin. Eli nyt mun pitää vastata Danny Rose tänne ja sit niinku meillä on squadi kasas tämän päivän jaksoa varten, elikkä Rosein Danny tosta noin. Se on joku about, eikö se on vähän päälle, se on alle 10 tonnin, okei. Mielellään tuolla niin Shadowilla myöskin. Inform Kolasinatski olisi kova, mutta en mä kyllä siihen nyt laita vielä rahoja kiinni, että ehkä joku päivä, tai ehkä joskus tulee parempi valioliiga LB, niin ehkä mä sit säästän niinku vielä sellaiseen. Elikkä täältä nyt vaan, mikä on halvin Shadow Rose, tossa 9,5 tonnia. Ei mikään kaikkein halvin, mutta kaippa se menee tonne noin klubiin vaan. Ja sitten loppupenkki pronssia, että saadaan ratingia taas alemmaksi. Alemmaksi vaan, ja koska en mä mitään kolmatta vaihtopelaajaa kuitenkaan tarvi, elikkä tonne valioliiga pronssipenkki low to high. Tästä lähtee. Katsotaan, mihin squad rating me päästään. Mulla on tosta facecam tiellä, mutta kuitenkin mä nyt voin sanoa sen, ja te luotatte siihen, mitä mä sanon, tai sitten ette. Mä en tiedä kyllä, miksi mä huijaisin. Tää on aika jäätävän näköinen tiimi, kun tää on niinku normi kultapelaaja, totta kai suurin osa. Sitten on ikoni, ja sitten on pari pronssia, se vaan näyttää jännältä. Mä veikkaan kyllä, että mun tilaaja, jota vasta mä pelaan, tietää kyllä tasan tarkkaan, mistä on niinku kyse, että nää ei oo täällä niinku silleen jäädäkseen, koska hän tässä olisi mitään järkeä. Niin squad rating on 78 squad rating, chemistry 100 totta kai, ja tosta noin vielä valioliiga manageria, en tiedä, onko nämä kaikki muutenkin full chemilla, mutta joka tapauksessa fitnessit on fine paitsi Rüdigerillä, eli sinne voi, anteeksi, Bayilla, eli Bayille fitnessiä vaan tosta noin vielä pöytään, ja
Mites Messi ja Ronaldon fitnessit, onko ne kunnossa? Ne on nimittäin myöskin tärkeitä. Ja kyllä, Messillä 90, vaan laitetaan sille fitness oikeastaan. Mä tykkään tossa mielellään yli 90, kun lähtee peliin. Nyt sitten, mä lähettämään Twitterin viestit, palaan, tai kuvan uudelta, että Sinivuks vastaan tilaa, että jakso, niin varmaan porukka invaa niinku tyyliin heti. Niin me nähdään ihan kohta pelin parissa. Yes, eli vastustaja löydetty, ja tämän näköinen tiimi tulee vastaan. 4-2-3-1, siellä on Infor Brozovic sekä toi Icardi Interin miehe, sitten on Gomez ja Prime Icon Rui Costa, Bakayoko, toi Tio Hernandez, Koscielny, Cech, Sokratis, Bender sekä Piszczek. Tuli vaan niinku totaalinen blackout, että kuka toi Realin LB oli. Siis tuttu kaveri jo, mutta niinku en eka muistanut, mutta joo, Tio Hernandez tosissaankin. Saa nähdä mites toi yhteys? Se meinaa näytti tuossa yhdessä vaiheessa myöskin ihan punaista yhteyttä, mutta se niinku vaihtui heti vihreeseen takaisin niinku 4-5 palkeista, mutta se kävi siinä punaisessa, niin en tiedä, että voiko olla huonompi yhteys tänään vai ei välttämättä lakaa. Toivottavasti ei lakaa siis, mutta saa nyt nähdä. Kuitenkin mulla on ekana noin pronssit kentällä. Mä nyt annan itse olla hetken aikaa, että mä en niinku pistä palloa tahallaan yli kuitenkaan. Ei siinä ole mitään hauskaa, vaan Rose lähtee vaan kiitää laitaa. Uusi laitapakki, uusi ostos tähän jaksoon. Rose taa siellä Lukas Piszczekiä. Kattokaa Rosea, ai äijähän painaa. Se on vapari eikä pilkku kuitenkin, mutta hyvän näköinen kuljetus siltikin Rose, todellakin. Saisinko mä rolle haltuun ja tohon vaikka. En tiedä, oliko nyt yhtään fiksu paikka. Olihan se hyvän näköisenä, nimittäin tulee suoraan Ronaldolle ja siitä olisi maistunut suoraan 1-0, mutta ei kuitenkaan ihan. Hyvin pelattu tilanne silti mielestäni ihan. Tässä nyt Messi ampuu ja ei oikein saada Messillä tarpeeksi voimaa tohon vetoon. Rolle käy poimimassa sen ja peli jatkuu. Sieltä niin syöttöön. Miksi mä noissa malta ottaa haltuun niinku tossakin? Oli ihan pakko syöttää, siis mä painoin jo ympyrää tottakai niinku veto, mutta toi vaan lähti niinku syötön kovusena, niin oli niinku pakko syöttää Tšekille se pallo takas. Niinku tosta pallo haltuun, ja sitten hetken funtsina jälkeen pallo vasempaan yläpörsään finessellä. Helppo sanoa jälkikäteen tottakai, mut silti. Ihan amatöörimäinen virhe jälleen kerran meikäläisestä tossakin tilanteessa. Nice! Nyt Messi! Ei! Siellä löytyy koko ajan lössiä tiellä. Tuntuu, että Messi on niinku kirottu heti jo alkuun, että mä en saa sillä niinku mitenkään maalia. Nimittäin tässä on ollut jo tonttia Messillä. On ollut tonttia jos toistakin. Nyt syötetään ja nytkin siellä on äijää sitten tiellä. Lukit on niinku, aika usein tuollaista luetaan nimittäin, mitä muuta kuin mä tuossa hakisin kuin sweaty-maalia. Meikä kuitenkin niinku sweaty-pelaaja. Kattokaa kuinka smoothi Messi on kyllä pallon kanssa. Niinku ai että, täällä on kyllä nautinto pelata. Mut maali, se ei mee. Messi on alusta asti kirottu, nytkö? Oikeesti! Tolppa, ylärima, mokattuja paikkoja, siis maaliin se ei... Miksi mä aloin puhumaan Messi-kirouksesta? Heti kun mä edes mainitsin sellaisen ääneen, sen jälkeen on tullut tolppa ja ylärima. Jos en mä tätä voitan, niin te tuutte näkeen suolasnimpuksia. Vielä kehtaa naureskella, kun toi ei ole tehnyt maalia, mutta kohta voitte nähdä suolasnipuksia. Tää Snipuks vasta tilatsarja oli viime vuodekin tunnettu nimenomaan suolasnipuksista eikä oikein mistään muusta, että mä hävisin eka toiksen 4 jakso, sit mä voitin kaikki jaksot putkeen, enkä tänä vuonna on kuvannut 2 jaksoa voittanut molemmat, et en niinku niitten eka 4 jakson jälkeen on hävinnyt minä vuonna yhtä peliä tilaajille, mutta se alku sitä suolasuuden määrää, oe? Firmino? Jos Messi ettei, niin tekeekö Firmino? Ei edes koiteta, vaan pelataan Messille! Ei se mene Messillä. Tuo oli kyllä huono viimeistelykin, mutta mä oon tullut siihen tulokseen jo tässä vaiheessa, kun tää on jo tavasta toinen peli mulla Messillä koskaan niin kuin tässä Fifassa, niin kun mä oon omistanut sen, niin mä oon tullut tässä vaiheessa siihen tulokseen, että mä en saa sillä maaleja. Tai siis mä tein just siinä ekassa jaksossa maalia, joten mikä logiikka tossakin oli, mutta niin kuin suhteessa paikkoihin, niin se on, tää pelaaja on kirottu. Mun pitää myydä Messi ja ostaa se uudestaan, koska nimenomaan tää yksilö Messistä on kirottua. Te olette nähnyt, mihin se pystyy kentällä niinku driplingiä näitten puolesta, mutta sillä ei maalia tuu. Nyt tuli vaan ihan typerä veto. Mä alan turhautumaan tohon, että mä en saanut vielä maalia. Ja nyt alkaa sitten niinku näkyä se jo. Nyt alkaa näkyä meikäläisen otteessa se, että niinku mä turhaudun noihin mun huonoihin viimeistelyihin ja huonoon tuuriin myöskin. Oe? Rose, let's go, mennään. Piszczek on pelattu siitä pihalle. Siinä kesti taas vähän liian kauan funtseja, mitä siinä tehdä, ja siinä sitten kaveri ehti ottaa oikeita puolustajaa haltuun niinku pitääkin ja tälleen. Messi siellä tanssahtelee, pelataan boksiin keskityksellä, järkyttävä. Mä en osaa keskittää, oli sitten kyseessä Messi tai kuka tahansa huippu keskittää, niin mä en osaa keskittää tässä pelissä. Ei oo ikinä, tai no FIFA 14 keskitys oli mun juttu, Andy Carroll.
mies itse, pelin paras pelaaja, mutta sen jälkeen mä en oikein Fifassa niinku keskityksestä nauttinut, enkä sitä taktikaiken käyttänytkään juurikaan. Varsinkin kun niinku aikaisemmin vuosien se oli nyt viime aikoina niinku aika tosi roskaa. Nyt Pogba, se on pilkku! En varmana muuten vedä Messillä, koska se olisi joku tolppaa ylärima päivätö, ihan mikä tahansa muu kuin maali. Vaan Ronaldo saa vastuun, vaikka en olekaan nyt Barca-fani, tee Williami 10 vielä jälleen kerran. Vasemmalle vai oikealle? Nyt on mielenpelejä, se on nimittäin keskellä, se menee sekin pujuista. Noin. Easy peasy. Ei mennyt pujuista, mutta pallo maaliin. Mun mielestä aika ansaittu johto näiden tilanteiden, tai tohon mennään pelitilanteet, että joo, tilanne 1-0, vihdoin ja viimeinkin se pallo on siellä maalissa. Nyt mä heitän suoraan tästä keskityksen, kattokaa, se ei odota tätä, ja sieltä tuleekin Renato Sanchez, tommonen, ehkä se yllätti ton kaveri, vaikka ei lähelläkään maalia ollut, mutta ainakin vähän erilainen ratkaisu kulmasta tällä kertaa. Ei siis lähelläkään maalia siltikään, mutta jonkun näköinen tilanne saatiin siitä ainakin. Rose on ollut kyllä tähän mennessä tässä pelissä kanssa tosi hyvä, niin kun painoi tuota vasenta laitaa kuin mikäkin Dani Alves vuosien 2009-2013. On se sen jälkeenkin ollut hyvä, mutta niin kuin ennen kaikkea niin, että tiettyinä vuosina Alves painoi sitä laitaa niin, kuin niin piru hyvin. Se on mielestäni kiistattoman maailman paras RP niin kuin tiettyinä vuosina. Edelleen se on kyllä laadukas pelaaja. Toki PSG on vähän vaikea mitata tasoa, kun se ranskaksi on niin kuin farmiliiga. Niin kuin pari peliä, mitä mä katson niin kuin PSGn tuloksia ja tällaisia niin kuin vieraspelejäkin, mitä ne voittaa 5-0, niin siis ne vastustajien stadionista lähtien kaikki tuntui niin kuin jotenkin amatöörimäiseltä. Katoin vaan, kun Daniels otti sieltä pari ja kolme maalisyöttöä, niin en mä tiedä, onko se niin hyvä enää vai onko se vastustajien taso nykyään, kun meni vähän helpompaa liigaan. Nyt tulee Valencia! Ei syötetä vielä, vaan nyt! Noin! Firmino! Miksi mä syöttänyt heti tossa, niin mä veikkasin, niin kuin ennustin siihen, että olisi sitä liukutaklia muuten, niin tällä kertaa maltoin odottaa, ja siitä myöskin palkintona sitten pallo maalissa. On se jännä, kun toikin on niin kuin Firminon eka chance, silloin niin kuin maali, sitten Messi, joka on dominoinut äijää niin kuin ihan mitä on ollut niin kuin pelin paras pelaaja pelillisesti, ihan selkeesti, niin siltä puuttuu se maali. On se vaan mysteeri. Mä sanon jotain niin kuin, että Messi on kirottu. Mielestäni mä sanon jotain siihen tyyliin, ja hirveen väärä se välttämättä ole. Siihen päättyy kuitenkin aika puoliaika tilanne 2, tai tilanteessa 2-0 mennään. Tuolla nolla vetoa, mulla 11, josta 10 maalia kohti, niistä 2 maalia. Mitenkä hyvä viimeistely on ollut? Pilkusta ja tyhjistä maasta on tullut niin kuin ne maalitkin, mutta hei, joka tapauksessa johdan. Se riittää nyt ainakin toistaiseksi. No niin, tästä Renato Sanchez, viime vuoden legenda Fifassa. Tänä vuonna en muista läheskään niin hyvä, sai jonkin verran statsi downgradeakin ja tälleen. Ja ei toi Swansea logo vaan nyt niin hienolta kuin se Bayernin viime vuonna myöskään. Otetaan nyt keskitykset pois, siihen Pogballe tulisi hyvän näköisesti Valencia Bakayoko. Siis Valencia, se on vaan niin OP, tai en tiedä onko se OP, se on niin hyvät statsitkin, että sen pitäisikin olla hyvä pelaaja, mutta siis se miten se pinko tuota oikeeta laitaa, se on ihan next level, tossakin huikee syöttö. Rondolle ei vaan maistu, että tänään mun viimeistely on niinku 0-5. Se on melkein miinus 1-5, voisi sanoa, jos tällaisen arvosanan vaan pystyisi antamaan. Koska siis oikeesti, vaikka mä johdankin, niin se viimeistely, se on puuttunut tänään. Se on ollut niinku, mä oon ollut ihan hukassa. Rollella ja Messillä ei tunnu niinku oikein mikään menevän, siis varsinkin niinku Messillä. Rolle nyt, se ei ole sanonut paljon paikkoja tänään, ja sieltä sitten kaveri rokottaa, kun meikäläinen ei tee mistään. Icardi viimeistelee, mutta come on, älä nyt oo kant. Däpit tulee ihan varmana. Noin, sen vaan tiesi. Kyllä mun katsojat tietää, miten mua vastaan tuulatellaan. Okei, ei tästä voisi niinku triggeröityä, kun se on katsoja, joka on vastassa, mutta niinku, se vaan tiesi, että puolen kenttää däpit sieltä tulee pöytään. Mikäpä muukaan. No ainakin mä voin däpätä takaisin, jos mä teen maalin. Kiitos, että teit maalin, mutta nyt mulla on paljon enemmän motivaatiota tehdä myöskin itse maalin. Musta tuntuu, että nyt seuraava paikka, minkä mä pystyn luomaan, mä myöskin teen siitä maalin, koska mulla on niin kova hinku tehdä se dap. Sen takia vaan, jos toi olisi mennyt maaliin, niin voi herran jestas, 2 vetomaalia kohti 2 maalia. Ei kuitenkaan, mutta nyt on kulma, ja kulmat on pahoja, mutta Icardi tällä kertaa ei kuitenkaan ihan onnistu viimeistelemään. Sinne rollelle laitetaan vaan puskupalloa, ja vastassa on Laurent Koscielny. Ja se häviää sen Koscielnya vastaan, come on! Ronaldo nyt ryhdistäydy koko ittees pikkuhiljaa. Nyt Pogba lähtee ylöspäin, Pogdap, siitä heitetään Ronaldolle palloa, loistavana tuleekin. Siellä olisi myöskin Messi, mutta rolle menee itse. Nyt maalia dap, ei, siitä äijä. Toi ei ole lukenut mua kuin avointa kirjaa, että aika monet paikat pystynyt blokkaamaan. Toki toiki oli vähän arvattavissa, myönnän sen. Sieltä Bakayoko nousee, se nyt ei mikään kauheakaan taituri. Valencia nappaakin tästä, nyt Messi. Messiah, sieltä Firminolle, takaisin Messille. Nyt olisi Firmino vapaana, kattokaa mikä syöttö. Ei.
Ei, viimeistely 0-5, se vaan jatkuu, se vaan jatkuu. En pääse vieläkään däppäämään, sitä mä tässä odotin koko ajan. Messi linkkaa hyvin Firminon kanssa yhteen, mutta sitä palkintoa siitä ei kuitenkaan tule. No niin, Rose, nyt roustataan se piscek vihdoin ja viimeinkin. Loistavaa, siihen Messille, tehdään Messillä maali. Mä toivon, että niinku, mun haavekuvissa olisi niinku, mennyt sinne maaliin, vaikka siinä on lössiä tiellä, mutta jotenkin oli vaan, mä vaan haluan Messille sen maalin, okei? Okay? Se on ollut niinku, pelillisesti mun paras pelaaja tänään, niin mä haluan sille se maalin myöskin. Kattokaa, Messillä pysyy se pallo. Messillä se pallo pysyy. Nyt tosta noin vielä. Ei, pallon menetys tossa vaiheessa on aika surkea juttu. Renato Sanchez kaadetaan, se on vielä vapari hyvältä tontilta. Nyt Messi. Pistä se pallo sinne, minne se kuuluukin. Miksi mulla on tässä bai niin oletus vapariantaina? Vapari tarkoitus 43. Kyllä, mä haluan vetää baiilla mun vaparit. Nyt Messi, let's go. Ei, se on liian vähän voimaa. Se on liian vähän voimaa, eikö ookin? Vai jos on vähän liian vähän? Vähän enemmän voimaa, se olisi mennyt ehkä muurin yli. No, mä sähläisin sen. Mutta siihen päättyy kuitenkin kolmas Snipuks vastaan tilaajat jakso, ainakin gameplay-osuus. GG. En saanut Messillä maalia paikoista huolimatta, mutta voitetaan kuitenkin 2-1 ja tilastot on tässä, niin puhuu aika niinku selkeätä kieltä siitä, että kumpi oli se hallitsevampi, joka kumpi sitten niinku vikisi. Kiitokset vaan Nuutti03L pelistä, hieno nimi muuten Nuutti, meikälisikin nimi on Nuutti, kuten varmaan kaikki tyylin teistä tietääkin, mutta niille, jotka itse tietää nyt viimeistään. Rekordi muuten kiva tasaluku, 170 voittoa, 0 tasapeliä, 60 häviä, mitenkään on hyvä rekordi mun mielestä siinä, tai no, se on ihan decent rekordi, mutta se voisi olla parempikin, totta kai se voisi olla parempi, mutta niinku siltikin, mutta siis tollain niinku, siistin näköinen, että niinku jokaisen luvun perässä on 0, ehkä mä oon täys 0, ehkä en. Joka tapauksessa hei, päätellään tää video nyt tähän. Jos dikkasit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia. Tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit löytyy videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!